Moi, täällä tänään pelaamassa Clash Royalea. Ja tänään me ollaan pelaamassa pari matsia. Ja mitä? Vähän trollidekeillä. Mä laitan pikkuseksi pauseksi, kun mä aion tehdä tän trollidekin. Nähdään kohta. Moi, täällä ollaan takaisin. Täällä trollidekillä. Täällä on buildingeja ja sitten vähän spellejä. Tänään nyt näytetään mennä peliin. Battle. Ja nyt. No näytän näin. Tää trollidekki toimii ihan hyvin vielä. Voi ei. Vitsi, varoit. Sinäkin siinä. Niin, sinä siinä. Sinä siinä. Ei. Haista tätä. Goblin barrer. Niin. Nyt lähtee skeletinit. Barbut. Uudet skeletinit. Tymp. Ei. Yes. Ei vaan, ei. Ja nyt. Mitä näet? Ei, tää trollidekki taitaa mennä yhteen osaan. Ja nyt. Ei meni Pekkaa. Suorat. Mä en nähnyt sitä epistä. Tää trollidekki taitaa loppua tää episode. Me taidetaan häviä. Joo. Nähdään ensi kerralla. Ja tää taitaa olla moro!